Jep. Joo, ja tultiin Lialahteen nyt tässä oli muutama uusi reitti ja sitten kuvaamatta noita lasten puolen reittejä jotain läbiä, ja olihan tässä itse asiassa muutama niitä vaikeampiakin jotakin. Mutta menin varmaan tästä noin lasten reitissä. Me kiivettiin Juvetin kanssa, paitsi toi oli toi kuusseen vähän viimeinen. Mä en jotenkin jalkaa sinne ylös tai jotakin, mutta no, katsotaan. Mä ehkä heitän tuohon alkuun sen. Mä kiipesin silloin joskus viikolla, koska mä kiipesin sen 7B plus Traversen, niin mä voisin ehkä heittää sen tähän alkuun, niin joku saattaa vaikka nähdäkin sen. Niin mä heitän sen vaikka tähän väliin ja jatketaan sitten näistä lasten reiteistä ja sitten jatketaan johonkin sen jälkeen. Mutta mennään sillä niin. Jep. Mä vaan vahdan. Kama, hyvä. Oliko se mankkaa? No, hyvä. Kama. Kama. Dirty. Bra. Nyt ei tarvitse kiivetä sitä ensin. Näin jälkikäteen toi ehkä olisi kannattanut toi loppukin hioa vähän aikaisemmin. Joo, mä olen ihan täysin miten se loppu No, ei se mitään. Se meni kuitenkin. Tää nyt sitten ilmestyy omana pätkänään johonkin. Jep. Jep. Joo, eli nyt mä oon varmaan tässä kohtaa kiivennyt sen Traversen tossa. Ja nyt me ollaan palauduttu nykyaikaan ja Sirpu kiipeää 5 plus jonkun lasten reitin. Oho, toi on aika liukas. Joo. Joo, siis se oli vähän liukas. Siis miksi? Siinä oli muutenkin niiden kanssa vähän tarkkaa, että mistä ne on vähemmän liukkaita. No ai jaa. John Gradilla se joo vähän semmonen se reitti. Ihan niinku... No niin. Joo, ei se mikään niinku supermukavuusalue niinku lämpöalue. Tossa on sitten tosiaan tässä oli mulla oli viimeisessä muovissa 6C, niin vähän haasteita saada jalkaa mihinkään järkevästi. Niin sen matchi oli jotenkin vaikea. Tuossa on toi 6B plus, 6B oli ihan ok. Ja 26B. Tuossa 6B oli jotenkin vähän mielenkiintoinen, miten sä kiipeät, kun siinä oli toi yksi tonne vasemmalle meno, niin oli yllättävän. Sä varmaan otat no ehkä mä en spoilaa mitään sitä betaa, niin voidaan katsoa, mutta... Mä voin koklaa näitä. Meidän voi olla Sirpulle mielekkäämpiä, kun ne on näitä... Ei, mutta tässä satataan monesti, ne on aika... Koitetaan ainakin, ei ole kovin morfoja, mutta tosiaan se movie siinä, niin... Siis pitääkö toi ylempikin ottaa? Niin sitä mä mietin just, että miten sä sen kiipeät, koska... Häh? Mitä? Vai pitäisikö tonne singota suoraan tonne? Niin mä ite menen silleen, mutta se justiinsa... Niin. Se on tosi hyvä sinänsä, mutta lähinnä vaan, että... No kyllä se... Joo. What the hell? Mut se oli niinku, mä ajattelin, että vähän niinku järeä muovi. Toki se on pidemmällä helppo, mutta jos ne on näillä muksuja reittejä, niin se voi olla vähän... Jep.
Joo, mä pääsen sen tosta ihan alkuotteelta tonne tai sitten tuolta oikealta sinne. Mutta joo. Ei toi enemmän sun reitti, toi sininen. No joo. Ja Huhhuh. no. Joo, ehkä me laitetaan vaan sirpun kiipeen. Mä kiipesin tässä välissä jotain vähän, mutta... Tai se lähtee täältä. Tää voi olla näyttää aika periaatteessa. veikeältä. Mä voin kiivetä sitten, jos Älä nyt näyttää, manaa kuinka tässä mitään. on. Se siis siinä on... Se on ehkä pidemmälle, siinä on nimittäin, sä huomaat nyt, mikä siinä on vähän pidemmälle vähän awkward. Aha. Niin. Tai siis tarvii vähän silleen venyvyyttä, mutta kyllä se taisi Juvekin lopulta saada jalkansa siihen ylös. Mut siis se on vähän semmonen... Tää oli kyllä paljon helpompi kuin toi toinen. On. Joo, mutta tossa on tosiaan niinku... Se tarvii vähän venyvyyttä, että se jalka menee tuohon ylös. Siinä oikeastaan on muuta siinä reitissä. Punainen on jo vanhempi reitti. Sitten on tää harmaa. Se näyttää aika ärsyttävältä. Ja siis mä ymmärrän ton Sen lopun pointti. Joo, mäkin voin näyttää siihen mahdollisen jopa failin, jos mä en keksi sitä toista. No katsotaan. Hei! What? Pitääkö tuolta potkasta niinku seinästä tulla noin? Se on ihan mukavuusalueella vielä. Tai ainakin itsellesi. Varsinkin kun nyt mä sanon, että se on mukavuusalueella, niin siinä tulee... Noniin. Gee. Joo, tosiaan 6C-reitti tää, mutta tää on aika... No. Sitten mä en ole ihan varma miten se pitäisi, kun siellä on kuitenkin seote siellä. Hyi olkoon. Hyi. Joo. Dead. Mä voin näyttää siis mä varmaan feilaan sen viimeisen. Mä en ymmärrä mitä sen pitäisi tehdä jalalla siinä vikassa. Plus mä en tiedä menikö mä edes sinne oikealle ollenkaan. Niin olisiko se vaan jalkkissa siellä oikealla? Tai en minä tiedä. Huijaus. Hei. No okei. Okay. Mutta toihan oli ihan huijausta. Tää punainen oli vanhempi reitti, mutta Sirppi ottaa kivinen. Mä en ole itse asiassa varmaan Osmeissa kuvattu tätä, mutta... Tää oli itse asiassa vähän semmonen... Mä en tykkää No tästä. on pikkasen liukkaita noi ottajat ja sitten... Mä taisin ekalla yrityksellä jopa feilata ton, koska tossa oli... Mä otin jostain hassusti kiinni. Toi väli oli jotenkin, siinä oli joku ongelma. Ja mä sen sitten kiipesin, mutta niin. Yök. Se voi olla, että mä koitin tuolta tosi pitkältä niin huitasta sinne ja sit se ei pysynyt. Joo, toi näyttää vähän luonnollisemmalta kuin mitä mä äsken kiipesin. Joo. Joo, koska me koitettiin silleen niinku, tai kiivettiin silleen, että tuolta tosi niinku isolla muovilla tonne, joka sitten kun ne on liukkaat, niin se voi livetä. No, ei mitään, kai me siirrytään tonne eteenpäin. Okei, eli me kiivetään
Mä kiipesin viimeksi silloin kun nää tuli, niin ton mustan se meni ihan ekalla yrityksellä, mutta oli se vähän tarkka. Näyttää tarkalta. Mutta katsotaan, joo ei se niin hauska ollut, että jos Sirpo pääsee sen nyt, niin en mä sitä. Kyllä toi nyt pitäisi olla, eikä se nyt väliä meneekö se ekalla vai tokalla vai monellakaan. Two holds niin kuin näistä. Kädet, krimppi. Se suunnittelee. Ylös. Ihan suunnittelee. Mitä? Eikö saa suunnitella? Niin 6C tosiaan aina kreisi. Hirja oli 6A ja sitten tossa oli jotain vitosta anteli. Tämä meni näytöstä. Mutta ei tässä oikeastaan Okei, muuten. se oli jopa aika helppoa. Pitäisikö se mennä samalla toi vihreä tosta vielä? Okei. Ja 6A vihreä. Aloitan vaan Sirpun kiipeille tähän pelkän. Ja vaan mä voin kivetä sitten tosta toiselta puolelta. Mä luulen, että on tää välkkyvä kohta, kun toi oikein niin. Noniin. Joo. Okei. Sitten vois melkein tästä hänkiltä kiivetä jotain. Joo. No mä otan väliin tähän nyt yrkän kun kumpa mä menen. Hyvä. Yes. Hyvä. Tähän oli tosiaan tullut uusia. Ottaisitko sä oikein käden tonne pokettiin? No kun Sinisessä. mä vähän koitin vakoilla noiden petaa siihen, kun nää meni. Sen oikeastaan näkee tossa sitten, että se näyttää, että vasen on helpompi saada sinne. Joo, mutta oikee, sit vasen, sit tuo tuohon pintsiin ja sit tonne. Mutta ehkä mä voisin koittaa tota mustaa kumminkin ensin. 6C on musta, joo. 7 on sitten sininen ja sitten oli 6B plus. Hetkinen. Onko toi vanha? En mä edes tiedä. Siis on varma. Tuolla. Tonne. Ei kun tossa. Stupid. Tää toimii. Perhana. Mä en ihan varma, että siis tässä on ollut ihan samanlaisia kuin tällainenkin aikaisemmin. Ja sama toi keltainenkin. Niin kuin, onko se varma, että se keltainen ei ollut siinä? Koska mä ihan, 1.4. se on samalla. Niin. No joo. No, ei kai siinä. Ei se toimi. Mietin, että Vai olisiko tossa pitänyt nostaa jalkaa vielä ylemmäs ennen kuin... Saisiko tuohon jonkun niibaarin jopa? Tuohon slopperiin. Eli tässä oli tällainen, katsotaan nyt, kun siis tää näyttää, että olisi helpompi mennä vasemmalla. Joo. Mut sitten miten täälläkin sä on käännyt ympäri, naama tänne? Pystyykö? Niin menee tänne jonnekin. Niin. Noin.
Tota mä vähän niin kuin ajattelin. Hyvä. Hyi, toi loppu näyttää ihan kamalalta. Wow. Joo. Katsotaan pystyykö Sirpo tekemään tolleen. Mut sä varmaan pystyt vaan mätsään kaikki. Ei vaan mitään. Noniin. Ai se oli aika lähellä. Fuck. Siis kun mä en näe sitä yhtään. Ei, se arvii vaan hoiti, sit se osui sinne melkein. Niin osu. Jep. Mä koitan. Joo. Noin. Noin. Helvetti. Noin. Reppasta. Mä vähän menin sinne silleen roiskasin Joo. vaan. Täysin tarvii mennä kovaa Jep. alussa. Se on, Kyllä ei se oo- on ihan niin. mahdollinen. Joo. Okei. Tuo krimpitti tässä olisi sulla ihan ok, mutta mutta toi on hieno toi beta tuohon. Juu. Joo. Toi voisi olla kans lukuun ottamatta noita paria Mietin pintsiä, joka on tuossa alhaalla. Et voisiko siitä jopa vetää tonne? Vai onko toi poketti parempi vetää siitä? en mä tiedä. Muista toi oli ihan jees. Mä en tiedä, mä hipeleistä sitä siinä välissä jotenkin. Munkin olisi vaan pitänyt niinku Jep. kommittaa ja tehdä. No. Joo. Mä voisin varmaan... Mä testaan vaikka tää Keltainen. keltainen. Niin, joo. Joo. Menis tosta tonne, tänne, tähän. Mätsi ehkä tohon. Vasen oikein. Joo. Sitten tuo jotain jälkiksi. Onks tossa joku ote? Oh. Oho, wow. Toi muuvi näyttää aika pahalta. Hyvä. Yes, kamo. Hyvä. Yes. Se näytti siltä, että se ei ole mulle toi. Oho. Oli 6 ja musta oli 7 toi kelta. Okei. Ja. Ja. Perhana. Helposti. Joo, ei se ihan ilmaiseksi tullut, mutta Ei toisin- tullutkaan. noin. Aika paljon sai puristaa. Joo, mä mietin just, että pitäisikö mä Se oli mietin, kiva. että haluais mä, kun tuossa olisi pari muuta, mihin mulla olisi energiaa ehkä kyllä. No katsotaan. Näin.
Hyvä. Joo. Pysyy. Joo. Come on. Hyvä. Hyvä. Vittu. Joo. Uudestaan. No. Ja. Sieltä kautta vaan noin. Oho, perhana. Sitten vallataanko vähän. No hyvä. Tää ei ole niin hyvä ote. Musta tuntuu, että mä en pysy tossa, kun mä lähden vetää. Kai se vaatii sulla sen korkean jalan justiinsa, mutta yksi on sitten mirjata se, tai vielä on se vasen jalka vielä tonne jonnekin seinään tonne, että sä oot Vai siihen. pystyisikö tonne johonkin? Niin. Mä tästä. Yhtä ylemmällä jalalla vois. Sun pitäisi saada varmaan vasen käsi tohon. Et jos sä pitäisit oikein Mä koitin mätsätä ja tuoda se, tai sit ainakin ajatukset taisi olla, mutta se on. Tai mä mietin, että jos sä pitäisit oikean käden tuolla boksilla Joo. ja sitten vasen pintsaisi tuolta. Ja sitten, Pompauttais vasemman käden tohon. niin, Joo. ehkä. Toi on yllättävän huono toi Niin, pinssi siinä. Tai toi niin on varmasti. homma. Juu. Mut siitä ylettyisi, mut mä varmaan ylettyisin, että mulla oli jalka täällä. Tolla jalkisella mä saattaisin pystyä tekemään ton muovin noin. Niin varmaan. Se olisi aika kätsy tavallaan, että sit ei tarvitsisi pitää sitä huonosti. Koitatko sä sitä vielä? Mä voin, joo. Mä koitan sillä, jos mä testaan vaan silleen niinku sillä ylemmällä jalalla. Oliko mitä mä pitää tehdä? Sä silloin vedit sen oikean käden sinne jo. Jes. Jes, hyvä. Sitten huukki. Jes, hyvä. Come on. Okei, me pitää mennä tonne, mutta sitten me löydettiinkin, että tähän treenihenkilöllä on tullut uusia. Siinä oli jotain vähän vaikeita harmaalappuisia pari, mutta tää oli 6C+. Joo. Nämä on monesti vähän haastavia nämä täällä niinku gradeillänsä tähän tehdyt, tai ainakin raskaita. 7C. Mikä toi on? Joo, ne voi olla vähän paljon, mutta toki noi pariotetta on semmosia, missä mä niinku... No mulle joskus tässä on toi, pysynyt, mutta jos mä koitan tuota keltaista. toi musta nyt näyttää ihan niinku... No joo. Pompauttaisitko sä käden vielä tähän? Joo. Nyt oli 6C+. Joo. Jaha. Joo. Eiku varmaan sinne ylemmäs, että sieltä... No. Niin, mutta tuntuu, että... Vasen oikee, näin. Niin nyt mä ymmärrän. Niin, jep. Se oli hankala mulle.
Ai tuolla on kulman takana vielä sit yksi ote. On vai? Oh. En mä tiedä, onko se joku, mitä varten, joku huukki vai? En mä tiedä. Et sä sitä tarvinnut. En tiedä, onko se vähän vaikea petäsi. Siis mitä? Ristiin joo. Tai sitten vaan, mitä pystytkö sä huukkaamaan vielä korkeammalle? Tai sitten lataat siitä sinne oikein. Ristiin. Ei, mutta jos sä teet tolleen, niin se pitäisi olla oikea käsi eikä vasen. Niin. Mut kyllä se varmaan silleenkin pystyy tekemään. 7 plus vihreä. Katsotaan pysyykö silpunen. Crux. Mitähän se oli? Mä veikkaan, että se haaste tulee olemaan tuolla. Kuuluu hirveä crux. Kuuluuko se susta vai siitä? En mä tiedä mistä se kuuluu. Hyi. Se pitäisi saada. Itse asiassa nyt kun pitäisikö putsata sitä palloa? Putsaa pallo. Nyt mä tiedän se kuuluu Joo. tosta. Joo. Sieltä kuuluu crux. Hyvä. Easy. Mätsipalloon. Hyvä. Sehän oli helppo. Joo, oli se paljon helpompi kuin se, mikä tuolla se 7. Eikö vaan? Tässä oli tää punainen 7. Oh. Noniin. Sitten puristaa ja siirtää jalo. Toi on Taistele. niin surkea. Mä en tiedä, pitäisikö mun saada se huukki ensin tänne. Ai. Ehkä mä en tiedä paljon se sitten Kun toi keventää on- sitä käsiä. Niin. Toi on ihan sika kaukana, tiedätkö, kun... No kun ei siinä hirveästi ole sitten, kun tuonne oikealle ei saa mitään tossa. Ellei pysty... Ei siihen kyllä Erkkikään mitään megasammakkoa tuohon saa silleen, että sä olet ton oikein. Jotkuhan ottaa tänne tätä. Mutta sitten pystyykö sen saamaan ennen? Onko se vasta sen jälkeen, kun ton saa? Toi varmaan ehkä. En mä edes muista miten No en mä, siis ainakaan jos mulla on jalka vaan tuolla ja oikein jossain killuu, niin en mä saa tota. Joo, en mä tiedä pystyisikö siihen joku... Mä kuvittelen, jos mä olisin superlyhyt, niin saisiko sen tosta näistä ton jalan tohon ja sitten käden tohon. En tiedä. Ei varmaan. Täytyy varmaan koittaa. No niin, mä takat sen pystyykö. Ei siinä varmaan siinä ensin. Mä en varmaan pysy siinä alkuotteessa kampuksena. En tiedä. Tolleen ja sitten puristaa. Sitten tolleen ja puristaa. Noin. Mitäs sitten? No mä vissiin huitasin noin. Mätsä. Sitten puristaa kovaa. Ja sitten ottaa sen ja... Noniin. Noin. Ihan. Ihan. Onneksi mä lähdin sen sieltä alhaalta. Jep. Noin. Tai pystyykö mä tuossa otteessa? En mä vaikka, että mä en pysy... Siis en mä pysynyt näissä niinku muuten.
Siellä on se pikku chippi. Two-holdi. Niin siis tää on two-holdi. Ai jaa. Millä? Pidä tosta. Joo, se on vähän paljon, koska miten tosta pääsis nätisti, koska näähän on huonot siis niinku. Toi pitäisi pysyä niin hyvin, että sen sais houkattua ja sitten tuo. Ärsyttää vaan, kun tää on ihan hyvä. Mä tiedän, että mä pysyisin tossa. Niin. Haluatko sä koittaa sitä Pitää mennä violettia? kotiin juomaan maitoa vuodeksi ja koittaa sitä. Koita sitä violettia. Ai niin se, niin. Tää ei oo kauhean hyvä nimittäin. Ei saa ihan heti alkaa. Mä vähän pahoin pelkään, että mä en pysty tekemään tää ekaa muovia. Ei kyllä se on ihan ok. Se pitäis saada nätimmin. Toihan, siis ei toi ois kauhean pois. Se on hyvä krimppi. Sitten käsi tolleen. Sitten ponkasu. Hoplaa. Siellä on pieni sellainen. Siellä on pieni Joo, se chippi. meni vähän. Okei. Mut tämähän pitäis olla ihan, jos ton peton saa oikein ihan mahdollinen. Joo. Okei. Jos sirpukattu siellä. Pitää jalalla koittaa vaan huukata sinne koko ajan. Niin. Kruks. Ja sittenkin vaan huukkaa niin sä tulee tarvii. Sä olisit voinut aikaisemmin huukata. Niin kato nyt kun sä pystyt. Siinäkin sulla voisi olla jos sitten siellä se on ylempänä jos sitten seuraavaksi huukki. Noniin. Mutta kyllä se siinä. Periaatteessa siis aika hyvä huukki Joo. Mut vielä kun siis sun petas oli vähän niinku. hiomista. I know. Niin. Mä en Projektoinnilla tiedä tää miten vois tänne mennä. sanois, mutta se beta ei ollutkaan hyvä. No, Mut sen I vois know. keventää vähän, jos tosiaan ne huukit. Mutta joo. Mutta meni tolleenkin, niin kyllähän se sitten, niinku, jos vaan vielä vähän menee eri lailla. Siis jos tätä projektois, niin Joo. tää vois mennä. Toi pallo voi olla vähän se sun, mutta kyllä sä varmaan pystyt. Toi pallo on hyvä, jos mä saan sieltä päältä tai tuolta reunoiltakin tälleen. Mä katson vielä tyyliin kerran tuota violettia. Ja taas. Elikkä. Mun pitää vaan opetella menee nätisti tonne tuolta jollekin. Hyvä. Millä mä pääsen niinku. Miten se jalat pitäisi olla sillä, että se menee? Olisiko se näinpä? Ei. Kuitenkin varmaan tälle. Hyvä. Joo, Tonne. Joo. hyvä. Seuraavaan megakrimppiin. Niin on. Mutta kun. Megapoketti. Ehkä siellä ei ollut, kun mä en päässyt alustasta, niin ei ihan uskoa riittänyt. Niin. Noin. Se on hyvä. Sitten sisäkautta sieltä ympäri. Noin. Sitten reippaasti. Noin. Pysy. Hyi saakeli. Pysy. Ei! Ai. Se meni vähän huonosti se ote käsi. Jep. Tai mä koitan tolleen vielä. Joo. Hyvä. Sama. Siinä onks tää vaan hirveä lataus tonne? Mä en muista. Oi! No, en mä tiedä. Silmäkiin peetaan, mitäs tää oli? Eikö me kuvattu tätä? Ei. Ei. Tää oli Mutta joku tää on QA plussaa. plus. Plus.
Mä nyt ihan ensimmäistä sekuntia kerinyt kuvaan tässä, kun kuvataan tää tänne väliin. Joo. Joo, mulla oli tossa sinistä ajatella, niin mulla on ollut olkapää niin pitkään kipeä, että sen ton koittaminen. Mutta mä en siis ihan niin kuin olisi käyttänyt jotain, onko se käyttänyt jotain boksia vai miten tonne? Vai onko se vaan tyylipomppu tonne? Vai pitääkö tonne jalka saada rullattua? Mä tuntuu, että se on vaikea rullata toi jalka. Jes, hyvä. Ei se messin. Ei niin. Tai tiputtaa niin ihan kampukseksi tiputtaa siihen. Niin, Ja sit, sitä mä oon tässä niinku... No. Hyvä. Jep. Noniin. Hyvä. Joo. Come on. Siis se jalka on kaukana kyllä tolleen. Niin on. Nyt toi menee joka kerta smoothisti. Hyvä. Sieltä lataat. Hyvä. Mä sanoisin, että toi on se lähin, mikä voi onnistua. Ja niin sit, niin joo, mä ajattelin, että sä katsotaan sinistä vielä, mutta ei mitään sit, joo. Mitä mun pitäis... Se on siinä kun... En mä pysy tossa, kun mä pidän tälleen. Joo, ehkä meidän kiipeily on nyt tässä. Häröillään tässä nyt vielä jotain pikkasen, mutta... Joo. Mutta, jep, ei mitään. Ai niin joo, Juhvetti oli jossain. Mikähän sillä muuten oli tänään? En mä edes muista, Se on jossain. Niin, sen takia Juhvetti ei jättäisi mitään verkkoa huomasta. Jep, mutta joo, katsotaan niin. Moro.